Jokainen varjo liikahtaessaan räsähtää. Herätään. Otetaan bussi tai kävellään, jos kengät kestää. Päivä kärvistellään tuntipalkalla. Sitten kaupan kautta kotiin. Luetaan Platonia. Luetaan Nietzscheä. Aristoteles ei kiinnosta. Illalla jahdataan eetteriperhosia, haavit auki. Neulat innosta kimmeltään. Jokainen varjo liikahtaessaan räsähtää, jää hetkeksi soimaan. Miten puhua syntymästä? Joka aamu lohduton rääkäisy, keuhkon täysi ilmaa. Niin kuin se olisi viimeinen, niin kuin se sillä kertaa ei olisi viimeistä edellinen. Ilmoittautumisaika päättyy pian. Soita heti. Jokainen varjo liikahtaessaan räsähtää. Mayday, mayday, henkilökohtainen on poliittista. Hävittiin vaalit. Ei annettu ääntämme, tietenkään. Me hävittiin positiivinen ajattelu, elämänmittaiset elämänhallintakurssit, aktiivinen eteenpäin pyrkiminen. Hävittiin. Hävittiin jätelavalta löydetyillä kengillä, ja huonossa kunnossa välimatkat ovat matkoja. Niiden tekemiseen on kerättävä voimia, varattava aikaa. Enää ei voi edes juoksutakseja ottaa, kun pelkkä pystyssä pysyminen aiheuttaa onnistumisen tunteen. Jokainen varjo liikahtaessaan räsähtää. Korttelin matkasta ansaitset mitalin. Soita heti. Aristoteles ei kiinnosta, ei puhuta syntymästä. Reitit on suunniteltava tarkkaan. On oltava varma, mihin suuntaan kääntyy. Ilmoittautumisaika päättyy pian. Joka aamu lohduton rääkäisy, keuhkon täysi ilmaa. Jalat nykivät kuin kiinni leikannut ompelukone. Harsitaan umpeen haparoivin vedoin. Linnun tietä sammakkoperspektiivissä. Sitten kaupan kautta kotiin.